Hyvä. Sitten mennään. Ja tosiaan tuuppareitteen alkuerissä ykkönen kakkonen menee semifinaaleihin. Sitten Ville ottaa kakkospaikan. Kolmospaikalla Lehtola Tuomas ja nelospaikalla herra 14 eli Kangasniemi. Nyt on kyyti kylmää Kangasniemelläkin tuolla luonnikko jo vähän niin kuin ikään kuin karkumatkalla. Sen jälkeen tulee Sivulla ja Sivulla takana Jesse Joensuu. Sitten tullaan ja saman tien mennään toiselle kantaa ottavalle kärkipaikalla keskiajia. Tämä kolmikko sitten ratkaisee kyllä kolmikkoa. Toki Kangasniemikin on siinä nelospaikalla. Siellä jos pari rupeaa vähän liikaa kemppuilemaan. Paikka, mutta nyt ei kyllä sinusta näytä ja Tissallakin erittäin kokenut kuljettaja tuossa kakkospaikalla ei kyllä anna Lehtolalle mitään virhettä ja tosi tyylikkäästi otti tuon mutkautuneen. Ja tässä lähdössä neljää keskiä ja nyt on Tissalla.